Millaiseen työskentelyyn Ground King Loader on tarkoitettu? No, Ground King Loader on suunniteltu erityisesti pyöräkuormaajien käyttöön ja mahdollisimman monipuolisiin ympäristöihin. Juuri sellaisiin, missä tarvitaan hyvää pitoa, mutta myöskin sitten ajomukavuutta ja kulutuskestävyyttä. Millaisessa maastossa ja maaperässä tämä rengas on parhaimmillaan? No ehdottomasti semmoitteessa, missä tarvitaan hyvää vetopitoa ja renkaan puhdistuvuutta. Ja sen lisäksi sitten tässä renkaassa olevat esimerkiksi nämä keskialueen palat niin tarjoaa ajomukavuutta ja sitten kulutuskestävyyttä. Eli juurikin ne pehmeät alustat niin on parhaimmillaan tämän renkaan kanssa. Tässä renkaassa on Hybrid-Look-teknologiaa. Mitä Hybrid-Look tarkoittaa? No Hybrid-Look on Nokian renkaiden kehittämä ainutlaatuinen konsepti ja käytännössä se yhdistelee vetorenkaan ja palarenkaan parhaita ominaisuuksia. Vetorenkaasta tulee tätä avonaisuutta ja hyvää pitoa ja palarenkaasta sitten kulutuskestävyyttä ja sitä ajomukavuutta.